Kirjastokamppailu on ehkä se, joka sai kaikki alueen asukkaat kaikkein aktiivisimmin liikkeelle. Eli ensimmäisen kerran meiltä yritettiin viedä kirjasto tuossa 2000-luvun alussa. Ja perustelu on se, että Helsinki on niin köyhä kaupunki, että rahaa ei ole säilyttää näitä kaikkia lähipalveluja ja lähikirjastoja, vaan ne pitää lakkauttaa, jotta voidaan rakentaa tiedekirjasto tuonne Arabian rantaan. Asia valmisteltiin salassa, mutta onneksi sitten yksi kulttuurikirjastolautakunnan jäsen sitten kertoi, että tämmöistä on suunnitteilla, ja niinpä sitten aloittimme aktiivitoimet. Ensin kerättiin valtava määrä nimi adressiin, se ei auttanut, järjestettiin mielenosoitus, se ei auttanut, jonka jälkeen me vallattiin sitten kirjasto suulassa sovussa, myös paikallisen palolaitoksen ja poliisin kanssa niin, että me tutut poliisit tuli piirittämään sitten kirjastoa ja palolaitos toi siihen tämmöisiä nosturiautoja ympärille ja valot, vilkkuja niin edelleen. Sehän toi luonnollisesti sitten median paikalle ja iltauutisissa sitten kerrottiin, kuinka käpyläiset ovat suuttuneet kaupunginjohtajan hankkeisiin ja ovat vallanneet kirjasto. Seuraavana päivänä tämä kaikkien lähikirjastojen lakkautusesitys vedettiin pois. No, ensimmäinen vaihe voitettiin. Seuraavassa vaiheessa kirjasto toimi, mietti, että jotain täytyy tehdä, ja niinpä kirjastoille päätettiin luoda tämmöinen tehokkuusindeksi, jossa verrataan kirjaston tilavuutta, eli kirjaston kuution määrää, lainausmääriin. Ja tämä sen vuoksi, että kaikki ne kirjastot, jos on korkeat huoneet, niin ne saa luonnollisesti huonot arvioinnit, ja niinpä ne voidaan lakkauttaa. Koska vastassamme oli tämänkaltainen hanke, niin soitin ja kysyin, että kun näitä tilastoja tehdään, niin tarkistaako kukaan, onko sen kirjat luettu vai ei? No ei kai sillä ole väliä. No, sitten me tehtiin niin, että otin 3 koululuokkaa samana päivänä vierestä koulusta, menin kirjaston lainaustiskille, annoin korttini, ja ensimmäinen luokka rupesi lappamaan kirjoja sieltä hyllystä lainaustiskille, toinen kierrätti ulkoleikkoven kautta takaisin palautustiskille, ja kolmas luokka vei ne takaisin sitten hyllyyn. Joskus noin 11-12 aikaa aamupäivällä kaupungin kirjastojen tietojärjestelmä kaatui, koska ne ei pystyneet käsittelemään enää tämmöisiä kirjamääriä. Sen aamupäivän aikana teimme Helsingin kaupungin historian suurimman lainaustuloksen, eli tekniikka petti. Jonka jälkeen seuraavana päivänä yllättäen soitin, että miten tämä tehokkuusindeksi, no se on poistettu käytöstä. Seuraavan kerran nyt viime joulukuussa kävi samalla tavalla. Yllättäen yksi ihminen sai sattumalta tietää, että kaupunginjohtaja Pajunen on suuressa viisaudessaan päätynyt siihen, että Helsinki on köyhä kaupunki ja nyt on pakko leikata. Ja leikkauslistalla oli noin 80 erilaista kohdetta. Samat kirjastot, jotka oli ollut 2000-luvun alussa, suuri määrä kouluja, leikkipuistoja, terveyskeskuksia, nuorisotaloja ja niin edelleen. Ja nyt kun tämä tuli, tieto levisi yllättäen Facebookin kautta eri puolille, ensin suuttu kirjastotoimenjohtaja halusi selvittää, että kuka hemmetti on mennyt paljastamaan tämän. Ei tätä saanut paljastaa vielä, koska tämä on vielä keskeneräinen asia. Ei tätä saa mennä kertomaan eteenpäin. No kun asia kuitenkin tuli tietoisuuteen, niin Facebook-yhteisössä syntyi yhden nuoren opiskelijan toimesta tämmöinen helsinkiläiset kirjastojen lakkauttamista vastaan Facebook-yhteisö, joka kokosi muutamassa viikossa yli 20 000 ihmistä tähän yhteisön jäseneksi. Samanaikaisesti kun paljastui nämä muut leikkaushankkeet, niin eri puolille kaupunkia syntyi lähikouluja puolustavia ryhmiä, omia nuorisotaloja, terveysasemia ja niin edelleen. Erilaisia ryhmiä, jotka kaikki olivat puolustamassa juuri minun omaani, minun lähellä olevaa lähipalvelua. Näistä sitten suuri osa yhdistyi Peli Seis nimiseksi kampanjaksi, joka lähti sitten viemään vaatimuksia kaupungin hallinnolle hyvinkin erilaisin keinoin. Koulupuolella oppilaat käyvät halaamassa kaupungin taloa kertoen, että kyllä me vielä luotetaan teihin hyvät valtuutetut ja kaupunginjohtajat, että ette te mitään pahaa meille tee, te olette niin kivoja, että kyllä me uskotaan teihin.